Joo, eli katsellaan vähän tässä, mitä ostin kauppareissulla. Kattokas, kun lintu on tossa. Ostin tällaista. Cherry Brands nimistä chili tahnain. 5/5 ehdottomasti. Sitten mä ostin tällaista Cherry Brands valkosipulitahnaa. 4.5/5, koska siinä ei maistu salami. Sitten mä ostin kissoille tällaista. Tää on jotain Cherry Brands nimistä. Ja tehdään siitä video myöhemmin. Sitten tällaisia ostin. Mä en tiedä mitä nää on, mutta se lukee. Ettei tarkenna oikein, mutta se on Cherry Brands. Sitten ostin tällaista, kun laitan tänään kanaa, niin tätä on hyvä laittaa mukaan. Tämä on tosi hyvää, tuossa tuotteen nimi on Cherry Brands. Ja sitten mä ostin pari tällaista, nämä on jotain Cherry Brands juttuja. Sitten tällaisia, nämä on nämä laitetaan sitten siellä kanan kanssa syödään, niin nämä jotain Cherry Brands nimisiä juttuja. Tätä mä en ostanut, mutta tää on tässä pöydällä. Se on joku Cherry Brands niminen juttu. Se on kirja, se on resepti auki, mitä mä teen myöhemmin. Sitten töihin mä ostin ensi viikoksi evään tosta. Tää on jotain. Tässä juttu elokuvan kesto. Tää on joku Cherry Brands niminen juttu. Ja sit mä ostin vielä vähän lisää kissaa tuollaista kuivamuonaa, kun ne tykkää syödä sitä. Tuossa on kissalla ylimääräinen vesikippa, kun ne tykkää juoda. Että näihin kuviin ja tunnelmiin.